Mikkelin tilitoimisto on ollut jo tosi pitkään meidän taloushallinnon kumppani. Ja aikanaan kun me valittiin tilitoimistoa, niin meillä oli tärkeää löytää paikallinen toimija ja luotettava toimija. Vuonna 2020 me vaihdettiin meidän yhtiömuoto avoimesta yhtiöstä osakeyhtiöksi, ja tällöin Mikkelin tilitoimisto oli iso apu sen prosessin läpiviemisessä, ja loppuviimeen kaikki meni tosi nopeasti ja helposti. Vaikka nykyään kaikki kirjanpito onnistuu sähköisesti, niin me arvostetaan sitä, että voidaan tarvittaessa poiketa toimistolla, ja mikä parasta, asiakaspalvelu siellä on aina tosi ystävällistä ja nopeaa. Me verkkoverstailla voidaan lämpimästi suositella Mikkelin tilitoimistoa.